No niin, terve vaan kaikille. Löysin loistavan videosarjan tähän hulluuteen liittyen, minkä kouriin tämä meidän maailmamme on joutunut. Mä joudun tiettyjen sanojen käyttämisen jättämään kokonaan pois. Jos mä käytän tiettyjä sanoja, niin YouTube poistaa mun videon saman tien. Eli älkää ihmetelkö, että minkä takia en sano kaikkia sanoja ääneen. Löysin todella hyvän videosarjan tosiaan, joka tätä hulluutta, kyseistä aihetta käsittelee. Tämmönen YouTube-kanava kyseessä, kun Toni Selenius, hän on tehnyt 6-osaisen sarjan, jota suosittelen kyllä lämpimästi ihan kaikille katsojilleni. Katsokaa ihmeessä kaikki nämä videot läpi ja oppikaa kyseenalaistamaan noita valtamedian juttuja. Jos te tästä asiasta haluatte totuuden selvittää, niin se löytyy Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen eli THL:n omilta sivuilta. Katsokaa sieltä tilastoja. Yrittäkää unohtaa kaikki se mielen ohjailu, jota valtamediat on meihin jokaiseen yrittänyt syöttää ja asentaa. Ja katsokaa kylmästi vain ja ainoastaan niitä tilastoja. Mitä ne sanoo? Ketä tähän on kuollut? Minkä ikäisiä? Kuinka terveitä kautta sairaita ne ihmiset ovat olleet? Ja katsokaa, että mitä tilastot muutenkin sanoo. Mä tein tästä aiheesta videon itsekin vähän aikaa sitten. Se löytyy mun kanavalta, mutta katsokaa ihan ensin tämä Toni Seleniuksen 6-osainen videosarja. Tässä on todella paljon tekstitetty suomeksi semmosia muun muassa englanninkielisiä videoita, joita mun itsenikin on pitänyt tekstittää jo pidemmän aikaa. Ja haluankin kiittää Toni Seleniusta siitä työstä, jota hän on tämän videosarjan eteen tehnyt. Tämä on laadukkaasti hyvin toteutettu ja ellei teillä ole paksut suomut silmillä, niin kyllä tämän pitäisi tämän videosarjan vähintäänkin herättää ajatuksia teissä. Mä laitan linkin tähän videon kommentteihin, josta pääsette tämän videosarjan ensimmäistä osaa katsomaan ja Toni Selenius, jos joskus näet tämän mun suositusvideon, niin suuri kiitos siitä työstä, jota olet tämän videosarjan eteen tehnyt. Oot tehnyt todella hyvää työtä ja mielelläni suosittelen näitä tähän aiheeseen liittyviä videoitasi kaikille. Toivottavasti mahdollisimman moni löytää tämän tekemäsi videosarja. Joo, ei tällä kertaa muuta. Toivotetaan Jumalan siunausta kaikkien iltaan ja kaikkien viikonloppuun. Moi!